Tänään puhutaan vähän ystävistä ja kiva täällä on Deepa mun kanssa juttelemassa. Niin mä kysyisin sulta ihan ensin kysymyksen sinusta itsestä. Onko sulla paljon vai vähän ystäviä? Ootko sä semmoinen sosiaalinen ihminen, jolla on paljon ystäviä, vai oletko sä hiljainen ja tykkäät olla enemmän rauhassa? Minä ajattelen, että minä olen sosiaalinen persona. Kun minä olin lapsi, minulla on paljon ystäviä, mutta kun minä katson, ei ole paljon ystäviä. Nyt on eikä vain noin 3 ja 4 ystäviä, joka on toissa meidän naapuri. Joo. Eli se on, mä luulen, että se on aika tavallista monelle ihmiselle, että lapsena on helppo saada ystäviä ja on niitä sitten paljon, ja sitten aikuisena voi olla, että omat kriteerit vähän kasvaa ja sitten ei ole ehkä niin paljon mahdollisuuksia, ei ole ehkä vapaa-aikaa niin paljon tai muuta, niin aikuisena on usein vähän vähemmän ystäviä, ja sitten jos olet oikein vanha niin kuin minä, niin sitten on vielä ehkä vähän hitaammin ystävystyy. Joo. Se on aika tavallista. Näin. Joo, hyvä. No, onko sulla jotakin sellaista, mitä sä toivot sun ystäviltä, eli millaisista ihmisistä sä pidät? Minä tykkään minun ystävästi on puhu minun kanssa aina hyvältä ja olla hyviä, ja hän on kanssa, kun minulla on ongelma ja haluan ratkaista jotain yhdessä ystävien kanssa. Joo. Mä kirjoitan, mitä sä sanot, mutta yksi sana, mitä mä en kuullut, niin ystävä puhuu minun kanssa. Mikä se sana oli? Hyvin aina ja olla hyviä kanssa. Joo, eli puhuu ehkä kauniisti tai ystävällisesti. Joo. Ja on niin kuin hyvä ihminen minulle. Joo, okei. No, onko sulla joku sellainen hyvä ystävä tai kaveri, josta sä voisit vähän kertoa? Se voi olla lapsuuden kaveri tai se voi olla joku kaveri tällä hetkellä. Kyllä. On minun naapuri. Ja hän on myös itkeläinen. Ja minä puhun hänen kanssa viikossa joka kuukausi ja 2 kertaa. Ja myös me olemme samaa paikalla toisessa myös. Me tapamme toissa joskus ja joskus me tapamme. Eli tapaatte joskus myös vapaa-ajalla? Vapaa-ajalla, kyllä. Okei, joo. Eli mä kirjoitan tähän, että me tapaamme joskus myös vapaa-ajalla. Vapaa-ajalla. Joo. Ja sä sanoit, että mulla on naapuri ja hän on mikälainen? Hän on minun intialainen. Okei, joo, eli hän on intialainen, joo. Kyllä. Mä kuulin huonosti, se vähän on hidas internet, niin mä joudun välillä vähän tarkistamaan sinulta. Okei. Okay.
Hei, nyt kuuluu paremmin. Oliko sulla mikrofoni vähän kaukana? Kyllä, joo. On. Lähellä joo. Nyt. No niin, nyt mä kuulen oikein hyvin. Okei, okay, hyvä. Tosi hyvä. No, mulla on tässä dialogi. Ja mm-hmm. nyt sun, mä en tiedä, näetkö sä, tämä voi olla vähän pieni. Yritän. Joo, mä voin koittaa okay. laittaa sen vähän ehkä isommaksi. Mm-hmm. Tai otetaan ehkä toi tosta alempaa, niin, koska kännykällä se on niin vaikea nähdä. Me yritän zoomata vähän. Joo, joo. Oikeastaan sinun ei tarvitse nähdä muuta kuin tämä. Okay, nämä okay. Sinun repliikit, mutta koska mm-hmm. sulla on nyt kännykkä, niin mä laitan myös nämä minun repliikit tänne näkyviin, niin minä puhun okay. nämä, ja aina mm-hmm. kun on sinun vuoro, yritä mm-hmm. vastata mulle jotakin. Eli okay. tilanne on sellainen, että ystävä tulee sun luokse kylään, mm-hmm. ja minä aloitan. Okay. Eli moi! Okay. Sori, mä olen vähän myöhässä. Siellä on ihan hirveä keli ulkona. Okei. Minun vuoro. Moi, ei haittaa. Minä olen iloinen, että te tulette. Okei, kiitos kutsusta. Oli tosi kiva, että pyysit minut käymään. Ole hyvä, kiitos. Minäkin iloinen, että sinä tulet kotiin. Onko sulla vaikea löytää osoitteen? Ei ollut vaikea löytää. Nyt sä voit tarjota mulle jotain juotavaa, ehkä kahvia tai teetä. Okei. Okay. Haluatko istua ja haluatko juoda jotain? Haluatko mehua tai vettä tai kuuma kahvia? Kiitos. Mä voisin kyllä ottaa vaikka kupin kahvia, jos sulla on. Okei, minulla on. Haluatko maiton kanssa tai sokerin kanssa tai molempin kanssa? No kiitos. Maitoa ottaisin mieluummin. Okei, hyvä. Minä otan nyt. Kiitos. Ole hyvä, istu rahvassa ja minä otan nyt kahvia. Kiitos. Sulla on tosi kaunis koti. Paljonko tässä on neliömetrejä? Kiitos paljon. Se on ehkä 84 metriä. Meillä joo. on... Joo, okei. Okay. Joo. Sori, nyt mä en muista, milloin sä muutit tähän asuntoon? Me muutimme ehkä 6 vuotta ennen sitten. Niin. Niinhän se olikin. No oletko sä ollut tyytyväinen tähän asuntoon? Kyllä minä olen tosi tyytyväinen täällä. Meillä on paljon naapuria ja minulla on kaikki, mitä me tarvimme täällä. No niin, hyvä. Kiitos. Tässä oli pieni dialogi. Ystävä tulee sinun kotiin kylään ja sä tosi hyvin reagoit. Ja vaikka sä et varmasti näe kauhean paljon sieltä. Hyvä. Kiitos. Okay. Kiitos. No sit mä otan täältä, katsotaas, täällä on... Ehkä tuossa voisi olla tällaisia tilanteita. Tämä on taas vähän pieni sinulle, mutta mä koitan vähän avata sitä isommaksi. Katsotaan, saanko pikkusen isommaksi. Mä kerron sulle kyllä nämä tilanteet, niin ei tarvitse välttämättä lukea. Joo, eli nyt tässä ensimmäinen situaatio on sellainen, että sun ystävä, joka mm-hmm. asuu tosi kaukana, hän tulee nyt sun kotiin käymään ensimmäisen kerran. Ja mm-hmm. sun pitäisi vähän näyttää, missä kaupungissa sä asut? Tampereella. No niin, joo. Eli sä haluat näyttää vähän Tamperetta sun ystävälle. Niin sä voisit vähän kertoa,
mä olen nyt sun ystävä ja mä tulen sun kotikaupunkiin ihan pian. Okay. Me emme vielä mene mihinkään, mutta sä kerrot vähän minulle, että mitä sä haluat näyttää Tampereella. Ole hyvä. Moi. Tampere on tosi iso kaupunki ja meillä on tosi tärkeä paikka, mitä me katsomme yhdessä. Meillä on ensimmäinen tärkeä paikka on Särkkäniemi. Siellä me voimme, voimme mennä lapsen kanssa. Ja toinen on Pyynikin näkutorni. Ehkä me soimme Tampereen paremmin munkia, mäkejä munkia. Ja meillä on toinen on Tampereen keskustori. Ehkä vielä on, nyt meillä on ratikka Tampereella ja me menemme ratikalla ja ehkä muutamia paikkoja, kun utsavani tulee kesäkuussa, me voimme mennä what is that? Stop it. Mansikka. Mansikka. Poimimaan. Toimimaan, kyllä. Mansikka okay, toimimaan. Joo. Kyllä, kyllä. Onko se ihan keskustan lähellä vai missä siellä on paikka, missä voi poimia mansikka? Ei, se on ehkä 50 kilometriä. Okay. Mitä on paikan nimi? Mä nyt en muista. Joo, mutta se ei, Häminkyrö tai joo. Palkkane. Joo, okei. Okay. Tai Pälkäneelle, joo. Joo, Pälkäne. Joo. Mä olen kotoisin Tampereelta ja mun koti, okay. Mun isä ja äiti asuvat Valkeakoskella, joka on ihan siinä Pälkäneen lähellä. Okei, okay, okei. Okay. Lähellä Idea Park. Joo, mä olen myös ollut poimimassa mansikoita okay. siellä monta kertaa. Ehkä okay, olemme olleet okay. samassa paikassa. Okei, okei. Okay, okay. Joo, okei. Okay. Eli Tampere on iso kaupunki ja sä näyttäisit Särkänniemen. Ja sitten Pyynikin näkötorni varmaan nyt on tosi kaunis, kun on syksyn värit siellä. Ja joo, joo. Siellä on paljon lehtipuita ja munkit ovat hyviä. Joo, joo. Tiedätkö milloin vielä saa munkkeja? Mä luulen, että syksyllä enää ei saa tai talvella ei saa, vai saako ympäri vuoden? Minä en mennyt talvella tai syksyllä, mutta menin kesällä tai kesällä monta kertaa menin siellä, mutta en mennyt talvella. Joo, mä luulen, että se on enemmän semmoinen kesäkioski tai kesäpaikka, mutta en myös tiedä, koska en pitkään aikaan ole käynyt. Joo, okay. Ja sitten on keskustori. Ja ajatko sä usein ratikalla nyt, kun on ratikalla? Ei monta kertaa, mutta koska minun työpaikka on Hätänpänvältätie 30, ja siellä ei ole ratikka. Okay. Pitää mennä bussilla vielä. Ei ole ratikkaa. Joo. Mutta ratikka. Lapset aina menevät ratikkaalla joka päivä koulun. Joo. Joo. Onko se hyvä? Joo, he tykkävät. Joo. Onko se, kuinka paljon maksaa ratikkalippu vai onko teillä joku kuukausikortti? Mulla on kuukausikortti, joo, kyllä, kuukausikortti. Okay. Joo. No niin, nyt ystävä sai paljon informaatiota Tampereesta, se oli numero yksi. Sitten meillä on toinen situaatio, otetaan vaikka tuo kaksi. Sinun naapuri joskus on ystävä, joskus ei, mutta naapurin oven takana
käynyt joku, mutta sun naapuri ei ole kotona, niin sun pitäisi nyt kertoa sun naapurille, minkä näköinen ihminen oli siellä oven takana. Okei. Aloitanko nyt? Ole hyvä. Moi. Minä nähnyt joku miehen oven takana. Hän oli siellä ehkä 5 minuuttia. Hän on pitkä mies ja hänellä on pitkä tukka ja hänellä on myös parra. Ja hän on tosi lihainen mies ja hän soittaa sinun ovikello monta kertaa ja sinä et avannut oven. Ja sä et avannut ovea. Aika hyvä kuvaus. Eli jos siellä olisi tämän näköinen mies, joka on pitkä ja pitkätukkainen ja hänellä on myös pitkä parta, hän on parrakas mies, tosi lihava, niin varmaan hän tietäisi, jos on joku tuttu ihminen, että kuka siellä kävi. Hyvä kuvaus. Ehkä. Okei. Joo. Hyvä, kiitos. No sitten kolmas situaatio. Sä katsot kadulla, siellä kaksi poikaa kiusaa koulukaveria ja sä et ole iloinen tästä tilanteesta, sä menet sinne näiden poikien väliin ja sä kerrot pojille, ehkä he ovat pieniä poikia, kerrot, miksi ei saa kiusata. Mitä sanot? Hei, kiusata tarkoittaa bulli. Bulli, joo, kyllä. Okei. Aloitanko nyt? Ole hyvä, joo. Okay. Hei, pojat, ala kiusata toisaeni, koska hän on sinun ystäviä, ala kiusata häntä ja voin nyt mennä kotiin ja ole ystävällinen, koska kiusata on ei hyvä molempille, pitää olla ystäviä. Mä sanoisin ehkä niin päin, että kiusaaminen ei ole hyvä kummallekaan. Eli sä sanoit molemmille, niin se on oikeastaan ihan sama juttu, mutta se on positiivinen molemmat ja sitten ei kummallekaan tai ei kumpikin, niin on niin kuin negatiivinen. Hetki. Eli ole ystävällinen, kiusaaminen ei ole hyvä kummallekaan. Nyt mä saan sen oikein tuohon vielä. Näin. Eli molemmille. Ja sitten negatiivinen sama juttu, ei kummallekaan. Mä kirjoitan sen vielä tuohon. Okei. Joo, tosi hyvä. Kiitos. No otetaan vielä joku. Tää on nyt vähän surullinen juttu. Jos et halua sanoa mitään, niin me voidaan ottaa seuraavan. Mutta toisaalta joskus on ihan tärkeää treenata myös sellaista, mitä sanoa ihmisille, jos heillä on surua, jos he ovat surullisia. Eli nyt ystäväsi kertoo, että hänen joku perheen jäsen, esimerkiksi isä vaikka, on kuollut. Ja nyt sinä katsot, että ystävä on tosi surullinen. Niin mitä sinä puhut hänelle? Hei. Minä en tiedä, mitä minä sanon, koska se on tosi surullinen asia, mutta ala huoli ja olla rauhallinen, koska se on tosi naturaalinen asia, että kun ihminen on vanhempi, se on tosi naturaalinen asia. Mutta olla rauhassa ja tule minun kanssa ja ehkä me menemme matkustaminen ja me menemme kävelin ja istumme rannalla ja puhumme jotain. Joo. Sulla on heti apua tarjolla. Eli
Mä kirjoitin tähän nyt, että hei, minä en tiedä mitä sanoisin, koska se on tosi surullinen asia. Mutta älä huoli, ole rauhassa, ole rauhallinen. Se on se natural, luonnollinen asia, se on luonnollinen juttu, kun ihminen vanhenee. Ole rauhassa ja tule mun kanssa, ehkä me mennään kävelylle ja istutaan rannalle ja puhutaan jotain. Joo. Ootko kuullut sellaisen, kun otan osaa? Onko se sulle tuttu? Sama asia. Ei ole, ei ole tuttu ja minä en halua. Joo. Toi on semmonen, mitä voi sanoa, jos jollain ihmisellä on surua tai jotakin, niin voi sanoa, että otan osaa. Eli minä olen sinun surussa mukana, minä olen sinun kanssa siellä. Niin se on semmoinen fraasi, minkä voi aina sanoa. Se, mitä sinä sanoit, on tosi hyvä ja se on ihan sama juttu. Mutta tuossa on olemassa semmoinen vähän samanlainen fraasi kuin jos on sorry, minä olen, on niin kuin anteeksi, olen ja sitten my condolences otan osaa. Joo. Kyllä, joo, hei, hyvä, kiitos. Ja sitten tuossa on vielä, otetaan yksi situaatio vielä, eli sä haluat kutsua sun ystävän mukaan juhliin. Voi olla joku perhejuhla tai joku juhla, mitä haluat juhlia. Kerro, miksi te juhlitte ja mitä tässä juhlassa tehdään? Mitä sanot? Okei. Aloitanko? Joo, ole hyvä. Okei. Hei, mitä kuuluu? Minä soitin sinua kutsua minun juttun syntymäpäivän juhlalle. Meillä on syntymäpäivän juhla on ensi lauantaina kello kolme viiden asti. Ja paikka on Hermannan Hellapuisto. Ja et halua ostaa mitään, voi tulla rauhassa ja se on tärkeää minulle. Onko se tärkeää sinulle, että sä tulet, vai onko se tärkeää sinulle, että et osta mitään? Se on tärkeää, hän tulee ja ei halua ostaa mitään. Okei, no niin, joo. Sitten mä kirjoitan ihan vaan näin, että hei, mitä kuuluu, soitan sinulle, koska mä haluan kutsua sinut mun tytön synttäreille ensi lauantaina 3-5, tai sä sanoit niin kuin 3-5 asti, ja paikka on Hervannan puisto, joo. Ja on tärkeää, että sinä tulet ja ei tarvitse ostaa mitään. Joo. Hienoa. Hyvä. No sitten katsotaan, tuossa on vielä viimeinen tehtävä, niin täällä on, nyt sä saat itse valita, kummasta sä haluat kertoa. Tuossa on sukulaiset versus ystävät, eli onko sukulaiset tärkeämpiä kuin ystävät, mitä sä ajattelet siitä. Ja sitten täällä on naapureista vielä, niin tää sukulaiset on tärkeämpiä kuin ystävät, se on mielipide. Eli sun pitäisi kertoa, mitä sä ajattelet siitä asiasta. Ja sitten toi naapurit ovat vähän sama kuin ystäviä, niin se on toinen variantti. Ja siitä voi ihan vaan kertoa, että miten hyvin sä tunnet sun naapurit. Niin kummasta sä haluaisit puhua? Ehkä sukulaiset. Joo. Eli kerro mielipide sun sukulaisista, että kumpi mä on tärkeä. Okay. Can I take some time to think?
Sä voit ajatella hetken aikaa, ja nyt mä huomaan, Anap, tulit mukaan. Haluatko, Anap, myös puhua? Meillä on viimeinen tehtävä tässä menossa. Haluatko tulla mukaan? Sulla on mikrofoni kiinni ainakin vielä. Ei, kiitos. Moi, Ape. Moi. Tervetuloa. Kiitos. Ja vähän minun ääni on kipeä. Okei, joo. Haluatko kuunnella vain? Joo, mä haluan kuunnella. Okei, no niin. Se sopii. Se sopii ihan hyvin. Ja sano Deepa sitten, kun olet. Okei, ehkä minä puhun. Okei, joo. Noin semmoinen minuutti, kaksi voit kertoa sun mielipiteen. Aloita, ole hyvä. Okei. Minun mielestäni, että minulla on tärkeää minun sukulaiset kun ystäväni, koska minä ajattelen, että sukulaiset varsinakin veljeni tai siskoni kasvavat sinun kanssa ja he ymmärtävät sinua enää kuin ystäväsi. He ymmärtävät sinua paljon ja kun sinulla on ongelma, he tulevat auttaa sinua kuin ystäväni. Vaikka ystäväsi on tosi tärkeä, mutta minä itse mieluummin, että minulla on tärkeää meidän veljeni tai siskoni, kun ystäväni, koska minä ajattelen, että kun minun ehkä vanhemmille tai jotaille on ongelma, he auttavat minua, kun minä en voi itse kysyä ystävän kanssa jotain kuin minun siskoni tai veljen kanssa. Siksi minusta minun sukulaiset tosi tärkeä ystävä. Joo. Hienoa. Kiitos. Kiitos mielipiteestä. Ja mä katson vähän tänne alkuun. Eli sä kerroit, että sun mielestä sulle on, mä kirjoitan tähän vaikka tärkeämpiä. Mm-hmm. Tärkeämpiä minun sukulaiset. Ehkä mä laitan tuohon vielä, otan tuon seuraavan lauseen tuolta pois, että minun mielestäni minulle on ystäviä tärkeämpiä ovat minun sukulaiset, ehkä näin päin. Ja sukulaiset, veljeni ja siskoni kasvavat mun kanssa ja he ymmärtävät, mä ehkä vaihdan tuohon mun kanssa ja ne ymmärtävät minua tosi paljon. Ja kun sinulla on ongelma, tai nyt mä voisin vaihtaa tähän, että meillä mennään logisesti samalla tavalla, niin kun mulla on ongelma, he tulevat auttamaan minua, vaikka ystävät ovat tosi tärkeitä myös. Moi. Minusta sukulaiset, ystävät ovat tärkeitä. Moi, odotatko ihan vähän sen? Koska ystäväni ovat tosi tärkeitä myös, mutta sukulaiset ovat vielä tärkeämpiä. Joo, joo. Ja sitten jos, kun ehkä tässä minulla, kun minulla on ongelma, mä ehkä olen kirjoittanut jotakin, kun minulla on ongelma, vanhempani auttavat minua, eikö niin? Joo. Joo. Kun minulla on ongelma, vanhempani auttavat minua asioissa, joita mä en voi kysyä samalla tavalla ystävältä, kuin mä voin kysyä siskolta tai veljeltä. Joo. Joo. Joo.
kirjoitinko oikein kaikki. Ehkä. Minä en voi katsoa. Joo, eikä, joo, eikä tarvitse. Se oli, niinku, se oli tosi hieno vastaus. Kiitos paljon sinulle. Mut hei, Deepa, tosi paljon kiitoksia, kun olit juttelemassa mun kanssa. Ja ajakaa turvallisesti. Oikein mukavaa viikkoa. Ja kiitos, opettaja. Ehkä tervetuloa. Minä, actually, I'll take the membership once I reach Tampere. Maybe next Thursday I'll come again. Okei, okay, okei. Okay, tervetuloa. Oli mukava jutella. Kiitos. Okay, hei, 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 hei. Hyvää päivää jatkuu. Kiitos. Samoin. Moi moi. No moi. Tervetuloa.